Terve! Luona täällä. Moikka kaikille! Haluaisin kertoa teille vähän uutuuksia. Ja nyt on esimerkiksi uutena tulee tämmönen uusi pakkaus pulloihin. Eli se tulee olemaan ruskea ja se on vähän niin kuin läpinäkyvä. Niin sehän on tosi kiva, niin näkee paljonko tulee. Ja sitten siinä on tämä dropperi ja se on hyvin säästäväinen. Eli kun se osuu tähän iholle, niin heti tulee niin kuin öljyä sieltä, tippa, tai sitten jos ravistaa tosi kovaa. Ja muistattehan, että laitetaan vähän vettä siihen päälle, niin sen saa sitten levitettyä pitkin kättä ja pitkälle tänne, että se vesi tavallaan tehostaa sitä imeytymistä. Sitten vielä toisia uutuuksia. Esimerkiksi tämä lasipurkki, missä on huulirasvaa, niin itse asiassa muuttuu pienemmäksi, mutta tähän mahtuu enemmän tavaraa kuin tähän. Eli 5 milliä tulee vielä kaupan päälle. Tässä on 15 milliä, tässä on 10. Ja paljon kevyempi. Ja tämä on tosiaan alumiinia, jossa on pinnote, eli ei tule mitään niin kuin jäämiä sieltä. Ja tämän voi laittaa sitten metallikeräykseen, että alumiiniahan on tosi arvokasta, että se laitetaan totta kai sitten kierrätykseen. Ja samoin tapahtuu myös näille ihovoiteille. Ihovoide oli myös näin iso ennen ja nyt siitä tulee näin pieni ja kevyt. Eli tässä on esimerkiksi kaakaovoide, tervavoide ja sitten tämä yrttivoide. Ja jotain testereitäkin teen myöskin huulivoiteelle, eli teen tämmöisen muovisen normaali, mistä saa pyöritettyä huulivoidesta ja laitettua, niin tämäkin on aika kiva sitten jollekin antaa vaikka testeriksi. Eikö olekin kivaa nyt keväälle tämmöisiä juttuja, niin seuratkaa siellä uutiskirjeen puolella, milloin niitä tulee. Että nyt on jo aprikoosinkiviöljy ja yrttiöljyssä tämä uusi pullo. Että sinne katsomaan, siellä on uusi tarjous nimittäin. Moikka!